Politiikka on ehdottomasti liian henkilöitynyttä erityisesti median näkökulmasta. Millä tavalla media kertoo politiikasta? Puhutaan enemmän ihmisten keskinäisistä suhteista, kriisit ja riidat kiinnostaa ja ne isot asiakokonaisuudet jää sitten vähemmälle. Puolueilla pitää olla selkeä agenda ja selkeät tavoitteet, ja niiden viestimisessä tietenkin helpottaa, jos on sellainen ikään kuin esikuva, joka tuo esille niitä asioita, joiden edestä puolueessa tehdään töitä. Mutta ei puolueessa tarvitse olla mitään hirveän korkeata hierarkiaa eikä eri johtamisen tasoja. Sinänsähän puoluejohtajien rooli on muuttunut tosi paljon. Eli puoluejohtajat vielä olivat siinä 80-luvullekin tultaessa organisaation johtajia. Nyt tämä median puoli on noussut paljon voimakkaammaksi ja siinä voi piillä ongelma. Sen vuoksi, että silloin kun johdettiin organisaatiota, johdettiin ideologiaa, johdettiin sitä liikettä. Nyt ikään kuin johdetaan siellä julkisuuden kautta, jolloin ne organisaatiossa toimivat helposti kokee, että he jää sivuraiteelle.